10 asiaa, jotka mua ärsyttää ihmisissä ihan todella paljon. Videoinspiksen sain Nasulta, joka oli saanut videoinspiksen Nannalta, joka oli varmaan saanut videoinspiksen joltain. Ensimmäisenä, etenkin teinit, nuoret teinitytöt koulun käytävillä, jotka mulkkaa ilman syytä. Niinku, bro, you don't have to yleen katsoa minua. Toisena on iänikuinen ratsastus ei ole urheilua. Tälleen koko elämäni niin ratsastusta harrastaneena ja heppujen tekemisessä olleena, niin voin sanoa, että se on hyvin paljon urheilua. Enkä ole nähnyt yhtäkään esim. YouTube-videota, missä esimerkiksi suositut tubettajat kokeilee ratsastusta, että ne ei olisi sanonut sen videon aikana, että niillä sattuu niin lihaksin siitä, tai sitten, että se ei olisi rankkaa. Kolmantena, ihmiset, joiden pitää puuttua kaikkeen. Siis vaan niin kuin, pitää puuttua ihan kaikkeen. Silleen niin kuin Sirpa, you don't have to. Neljäntenä on ihmiset, jotka omii asioita. Siis tää oli meidän ala-asteella niin yleistä. Ja tällä mä tarkoitan siis esim. Jotain, että jos sulla on joku tietty paita tai joku, ja sitten joku tulee kysyä sulta, että oh my god, mistä sä oot hankkinut, niin sä oot silleen, niin kuin, että New Yorkerista nyt älä please osta samaa, että älä matki mua. Niin kuin me ollaan ala-asteella tapeltu jostain lapasista tolleen. Viidentenä, ihmiset, jotka itse diagnosoi. Mä ymmärrän, mä oon ennen kuin mä sain ADHD-diagnoosin, niin mä oon itse diagnosoinut sen itselleni, koska mun perheessä on sitä, mulla on hyvin vahvat piirteet, mulla on monet ammattilaiset sanonut, että todennäköisesti sulla on. Mut se, että jos ei oo mitään sellaista niin kun heittomerkeissä oikeata syytä, miksi sulla saattaisi olla ADHD, että sä oot vaan silleen, että oh my god, mun pitää täristyttää mun jalkaa koko ajan, mä en pysty olemaan paikallaan, kun mä oon niin ADHD. Kuudentena, ihmiset, jotka sanoo kirjojen lukemista tylsäksi. Voi muru, sä et oo vaan lukenut oikeanlaisia kirjoja. Seitsemäntenä, ja tää on paha, ihmiset, jotka yrittää antaa terveysneuvoja somen kommenteissa. Me kaikki tiedetään ne tyypit, jotka kommentoivat kaikkia laihdutusvinkkejä ja kaikkea. Se ei ole kenenkään mun asia. Kahdeksantena on ihmiset, joiden periaate on se, että jos et pysty menemään kouluun, niin sä et pysty myöskään pelaamaan. Lähinnä tällä tarkoitetaan vanhempia, jotka sanoo lapsilleen niin. Yhdeksäntenä ihmiset, jotka hankkii lemmikkejä silleen, että ne ei ole ottanut siitä rodusta tai ylipäätään eläimestä selvää, että ne on vaan silleen, että oi, onpa söpö marsu, ostan tämän. Niin oikeasti, jos haluatte lemmikkejä, niin tutkikaa niistä ja ottakaa selvää. Niin sä tuskin haluat, että se sun marsu kuolee ihan niin joidenkin sellaisten asioiden takia, minkä pitäisi olla niin perusjuttu. Ja 10. ihmiset, jotka sanoo, että masennus on vaan korvien välissä. Mun ei varmaan tarvitse lisätä tähän mitään.